Hei kaikille! Tervetuloa kuuntelemaan yhteisvastuun hyväksi koottua musiikki- ja runohetkeä. Meitä on tätä toteuttamassa diakoni Riitta, kanttori Sanna, Susanna ja Ilari papit sekä laulajat Martta, Sandra ja Pertta. Tämän vuoden yhteisvastuun teemana on vanhemmuuden tukeminen Suomessa ja maailman katastrofialueilla. 20% keräystuotosta käytetään vanhemmuutta sekä lapsen ja vanhemman välistä suhdetta vahvistaviin kynnyksettömiin tukitoimiin eri puolella Suomea. Kumppaneina ovat Mannerheimin lastensuojeluliitto ja Pelastakaa lapset ry. 20% keräystuotosta käytetään keräävän seurakunnan, eli nytten Rovaniemen seurakunnan kautta paikalliseen vanhemmuutta tukeviin toimintoihin. 60% keräystuotosta ohjataan kehitysmaihin, joissa autetaan katastrofien ja konfliktien aiheuttamissa hätätilanteissa pahiten kärsineitä ihmisiä. Tänä vuonna tuki keskittyy vanhemmuutta tukeviin toimenpiteisiin, esimerkiksi naisten ja äitien koulutukseen ja toimeentulotuki mahdollisuuksien kasvattamiseen. Avun vie perille kirkon ulkomaan apu. Videon lopussa näet, kuinka voit auttaa ja lahjoittaa yhteisvastuulle. Näiden runojen ja musiikin myötä haluamme kannustaa. Sinä riität hyvään vanhemmuuteen. Anja Porion runo Lapsen tähden. Painan sinut syliini, pieni vastasyntynyt. Sielussani sataa kysymystä. Mistä sinä tulet? Minne sinä menet? Osaanko suojella sinua? Eikä minulla ole vastauksia. Vain tunne, että taivas on yllämme auki. Jumala on koskettanut maata. Pyhä on tullut luoksemme. Enkelien läheisyys on käsin koskelteltavaa. Kuin Jumalan tarkoitus olisi antaa sinulle höyhenettömälle enkelin untuvat lämmöksi, siipien sulat suojaksi, minun syliini pesäksi, majaani kotikuuseksi. Lapseni, pieneni, punaposkimarjani, syliini nukahdit, linnunpoikani. Mitä kertoisin sinulle elämästä? Miten varustaisin tulevaisuuteen? Antaisin neuvoja? Varoittaisinko vaaroista? Vain yhtä pyydän sinulle, lapseni. Lennä kauemmas. Lennä korkeammalle. Lennä rohkeammin. Älä anna minun rajoitusteni rajoittaa sinua. Älä anna minun ahtauteni ahdistaa sinua. Sinut on luotu etsimään, erehtymään, valloittamaan maailmaa. Matkalle, johon lähdet, minä en voi sinua seurata. Vain rukouksissani voin saatella sinut elämään. Lähde lentoon, pieneni. Jumala sinua siunatkoon, lapseni. Lapsen tie.
kun takana on monta vuotta valvottuja öitä lasten haastavien fyysisten vaivojen vuoksi. Kun aina olen sinnitellyt, ajatellut, että kyllä se tästä helpottaa, mutta ei vain helpota. Sisu ei anna periksi. En haluaisi olla yhteiskunnalle rasite. Minähän nämä lapset olen halunnut. Miksi luovuttaisin? Eli antaisin itselleni luvan väsähtää. Eräs kevättalvinen ilta kaikki romahtaa. Henkinen, fyysinen, koko minä kaatuu kasaan. En näe kuin pimeän. En enää jaksa. En päivääkään. Selviän illasta ja yöstä, jotenkin aamuun. Aamulla soitan neuvolaan. Pyörät laitetaan pyörimään ja saan apua moneksi viikoksi. Olo on epätodellinen. Olenko minä ansainnut tämän kaiken avun? Kuulen kaikkien äänestä, että minä, jos kuka, juuri nyt. Se helpottaa. Hoitajan ollessa paikalla minä nukun. Vain nukun. Mustaa, syvää, unikuvia vailla olevaa unta. Pikkuhiljaa alan nähdä taas värejä pimeässä. Unikuvia unissa. Huomaan taas, miten ihana onkaan, kun lapsi kömpii aamulla viereen ja rutistaa. Miten mukava käydä yhdessä kaupassa ja antaa lapsen valita mieleisensä leipäpussi. Eikä ole maailman kannalta väliä, vaikka lapsi juoksee vierasta vastaan likaisessa paidassa ja päiväunien jäljiltä takkutukassa. Ei ole väliä, vaikka sadepäivän ulkoilu jää välistä. Postin haku ja roskien vieminen täyttänee raittiin ilman tarpeen hetkeksi. Lintujen lauluja tuulen humina puissa kertautuu lapsen ihastuksessa satakertaisesti, jonka minä, äiti, saan jakaa. Jaksan jakaa. Thank you.
Vanhemman ja kasvattajan tehtävä on tosi mukava tehtävä. Siitä tulee paljon iloa, mutta se on samalla myöskin tosi vaativa tehtävä. Nyt tässä, kun on näitä poikkeusaikoja, niin me ollaan tavallista enemmän, vietetään aikaa perheen kesken. Ja voi hyvin olla, että niin kuin tunteet sekä hyvässä että pahassa tulee enemmän tämmöisenä aikana pintaan. Ja mä oon itse miettinyt, että mikä voisi olla semmoinen hyvä ajatus, millä me perheissä päästäisiin hyvin eteenpäin. Niin voisiko olla joku semmoinen, että ei suhtauduttaisi omaan itseemme eikä sitten toisiin perheenjäseniin liian vaativasti, vaan enemmän sillain armollisesti ja hyväksyvästi. Ja mulla on tässä tämmöinen laulu, pienen iltarukous, joka johdattaa meitä muistamaan sen, että elämässä on kuitenkin koko ajan paljon hyviä asioita, joista voi olla iloisia ja kiitollisia. Ja niin kuin aina iltarukous, niin siinähän me voimme omia huoliammekin jättää taivaan isän kannettavaksi. Pientäs kuulethan, valko